Moi kaikki katsojat, tää on meidän eka video. Me keulitaan tässä vähän niinku keuliin. Pirhana Samuli kun kävelin päälle. No niin. Siinä se jatkaa vaan keuli. Oi mitä kulumaa. Vois kokeilla muuten jalkatangolla. Kokeillahan jalkatangolla. Oi! Vedä sirkle! Tässä, jos osaat. No niin, tässä ei mahu. No niin, keulin vaan. Käyttää muuta. Joo, no, mitä tehdään? Miksi sä muuten roskaat? Häh? En muuta roskaa. Pussi. Ootko sä roskannut? En. Ovi ja roskin. Ovi ja roskin. On tyhmä kun... Niin, roskaaminen on sitten tyhmä. Mitä? Täällä on rahaa. Täällä on 10. Kytä tulee. Joo, ei. No mitä 10? Miten täällä on 10? Joo, tästä lähtien saatte roskata, mutta ei oo tämmösiä roskia. Tämmösiä roskia saa. Tämmösiä roskia saa. Mitä ihmettä? Joku on tyyli No, anna mä katon, kun on aitoja. Anna mä katon, kun on vaan aitoja. tässä, me vaan tultiin tänne keulimaan. Moro! Tää on mun nyt! Oli yhteiseen. Joo, se oli vaan pränkki, joo. Mä pränkkään teet, että nää on mun. Ei me kato, oota. Tässä on mun YouTube-manit. Tää on mun kanavat, nää on mun palkat. Hei, oota mä katon onko vesileima.